Surprise! Te olette voittanut kotijoukkueen kultakypäräkilpailusta järjettömän kokoisen telkkari ja kauhean määrän härkyttimiä. Onneksi olkoon! Et oo tosissaan. Tässä on asentaja Ahonen. Ihana. Se tulee laittaa ne kaikki uudet vehkeet. Ahonen, tuus hakee ne vanhat remut pois. Selvä. Vauhtia. Ahonen, kake jäi. Aha, kiitos. Kai sä saat sen mennä. Saan sen. Hyvä. Hyvä. Mulla on kato nää hanskat, niin mä en näillä pysty oikein paljon. Vauhtia Ahonen, siellä on vaan pelikka. Mä oon maalissa, vedä tän. Vedä. Oh! Ahonen! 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 Homma on sitten valmis. Ahonen, onko porukka tyytyväinen nyt? Totta kai. Mahtavaa Ahonen, mä voin luottaa suhun. No niin, hienoa. Nyt lähdetään kotiin.